Sitten seuraava laulu. Mä en oikein tiedä, onko tämä cover-biisi vai ei, koska tämän alkuperäinen esittäjä on yhtyeen nimeltään Aki Tykki ja Kanuna Orkesteri. Ja siitä Kanuna Orkesteristakin on niinku puolet täällä lavalla, tai 60% siitä yhtyeestä on tällä hetkellä lavalla. Mutta kai tämä virallisesti on, koska tämä ei ole Aki Tykki Spotify-profiilissa, vaan ihan omassaan. Tämä on tehty Karpo-elokuvaan tämä biisi alun perin Janne Rintalan kanssa. Ja Janne ja minä ollaan yhtä ja toista kerätty tässä maailmassa tehdä, mutta siitä me ollaan ylpeitä, että me ollaan varmaan ainoat ihmiset, jotka on koskaan kirjoittaneet laulun Hannu Karpon näkökulmasta. Tän nimi on Totuuden tiellä. On totuus, joskus se sattuu.